Romanttinen talvikeli pikkupakkasen. Liki 20 000 kiekkoilun ystävää, kolme legendaarista jääkiekkoseuraa sekä Tampereen Sorsapuisto ja täydelliset puitteet ulkoilmaotteluihin. Kyllä se sillä lailla, monista kyselisiin jo aikaisemmin, että millä tuntuu ne pelit, niin aina sitä vaan sai vastata, niin kuin, että ne tulee aikanaan. Ja niin se vähän ajatus menikin, että siinä oli kuitenkin pelejä koko ajan, mihin keskityttiin, mutta sitten kun me päästiin sinne eka kertaa treenaamaan silloin torstaina, niin kyllä se oli niin kuin ensimmäinen tai lähtölaukaus sille viikonlopulle, että siinä rupesi niin kuin tajumaan, kun isosta tapahtumasta on kyse. Ja siinä kun tultiin bussilla ja itsellä oli kuitenkin ollut pikku tauko siinä peleistä, niin olisi aika siisti tunne päästä ulkoille vielä pelaa sinne, mistä se kaikki on lähtenyt. Ja erityinen tapahtuma oli niin kuin fiilis hyvä. Joukko oli valmistautunut hyvin siihen ja hieno oli tulla siihen ja näkee se areena sitten, niin kun siellä oli ihmisiä paljon. Just täällä puettiin kamat, sitten päästiin bussilla tultiin kamat päällä sinne paikan päälle ja siinä näki, kun oli porukkaa odottamassa jo ja sitten siinä vaan luistimet jalkaa ja menoksi, niin kyllä siinä meni se 2-3 tuntia ihan niin kuin olisi napsauttanut sormia. Sitten vielä paikallisvastustaja Tappara, että ei siinä tarvinnut niinku itseensä ladata kyllä siihen peliin mitenkään erikseen, että se tuli ihan itsestään. Kyllä siinä tuli aika hyvä pelifiilis, että kyllä siinä syttyi itsekin, kun kaikki ilotulitteet ja just ne liekinheittimet ja se kaikki siinä, niin oli se hieno. Ja homma liikkeelle. Illan tuomaristo on Jussi Leppänen ja Teemu Salminen siis päätuomareina ja näiden kuvien myötä. Kiekko jäähän ja Sorsapuistossa. Tunnelma Sorsapuistossa nousi entisestään, kun vahvasti ottelun aloittanut Ilves huudatti kotiyleisöä avauserässä Juho Liuksialan iskiessä avausmaali. Ja jälleen pysäyttää Ilves keskialueella. Jerry Giammico, sitten on loistava paikka ja myöskin avausmaali! Jerry katkaisi syötön ja näin, että saatiin 3-2 ja leikkasi vähän keskelle ja Jerry syötti siihen. Ja sitten koitin ampua vaan pakin jaloista. En nähnyt itse mistä meni, mutta olihan se hyvä fiilis, kun näki, että kiekko meni maaliin. Pieniä kylmiä väreitä tuli, että puhuttiin, että jos tekee ulkoilla yhden maalin, niin se on hattutemppu sisällä. Että se on kiva nähdä, kun miten yleisö siellä reagoi, kun siellä on vähän erilainen semmoinen fiilis ja jengi on vähän mukana siinä enemmän kuin täällä ehkä sisällä. Ja niin oli se vaihtoehto hieno katsoa, kun jengi syttyy oikeasti. Vaikka Ilves hallitsi avauserää, siirryttiin ensimmäiselle erätauolle 1-1 tasatilanteessa. Toisessa erässä Tappara pääsi peliin vahvemmin mukaan. Veli-Matti Savinaisen tehtyä 3-1 johtomaalin vain 5 minuuttia ennen ottelun loppua. Näytti siltä, että Tappara veisi 3 pistettä mukanaan. No joo, me puhuttiin siinä tokalla erätauollakin, että ei anneta mennä tän ohi nyt. Että kaikki laitetaan likoa siihen, että lähdetään jahtaa takaa siinä. Ja kyllä sitä juteltiin kopissa, että kyllä se, niin kuin se tunne pitää vaan saada, että lähdetään taistelemaan. Ja että nyt on meidän vuoro tulla takaa, että ei auta kuin vetää vaan joka vaihto kovaa. Ja niin kyllä se sitten, kun se onnistuu, niin kyllä se luo sellaista hienoa tunnelmaa, mitä aina haluaa kokea. En mä tiedä, johtuuko se siitä ilmapiiristä ja siitä, että oli vähän ehkä erikoisempi peli kuin tavallinen runkosarjapeli, mutta kyllä siinä oli. Ei ne sinänsä meitä lannistanut ne maalit, vaikka totta kai se 2 maalia perässä ja varmaan ihan sarjan parhaita joukkueita vastaan, niin ei ole helppo paikka, mutta kyllä me päätettiin, että tullaan vielä. Ja vietetään perjantai-illan kunniaksi vähän aikaista joululahjaa. Ilves kaventaa! Markus Jokinen siitä suoraan. No se oli aloitusvuotta sen taakse ja kyllähän niitä aloituksia niin kuin jutellaan, että mihin pyrkii aloittaa ja miten laiturit sitten reagoi siihen. Kyllä me aina sovitaan mitä tehdään aloituksissa ja sitä haettiin just että se oli kyllä sovittu kuvio, mutta silti se ehkä onnistuu niin kuin kerran 10 ja se, että saa sen veron siitä läpi, niin kyllä siinä aina tietysti onnea tarvitaan, mutta kyllä se oli tapahtui niin kuin tosi nopeasti se ja oli tosi hieno fiilistää se maali ja siitä eteenpäin kyllä sai niin kuin boostia vielä omaan loppupeliin. Kaukalosta aivan ollaan tuossa kulmauksessa.
meidän edustallaan. Sieltä Tappara ei vielä pääse kiekkoa ainakaan kaivamaan. Aatu laukoo ja maalille menee ja on lähellä. On jo todella lähellä. Yhä pysyy kiekko Ilveksellä. Hyvin liikkuu tällä hetkellä. Ja laukoo! Ja peli 3-3. Se on Mikael. Totta kai meillä oli hyvä takaa jo siinä ja oltiin päästy maalin päästä. Kun päästiin ilman maalivahtia tasoihin, niin olihan se tosi hieno juttu. Ja sitten siinä yleisö syttyi vielä entistä enemmän, kun huomasi, että me saatiin hyvä takaa jo käyntiin ja sitten tosiaan saatiin vielä tasoitettua, niin semmoiset, ehkä se oli sitten se kaikkein hienoin homma, että huomasi kuinka paljon sitä tukea löytyy kuitenkin sitten, kun onnistutaan. Tämä satui olemaan vielä kentällä, kun keräpaino sen 3-3, niin siinä kyllä tuli semmoinen pieni pikkupojan unelma, että ulkoajalla 3-3 Tapparaa vastaan menossa jatkoajalle, niin se oli kyllä ihan älyttömän siisti hetki. No kyllä meillä usko koko ajan siihen säilyy, niin kuin kuuluukin säilyy joka ilta, mutta vielä noin paikallispelit on semmoisia ekstra juttuja, niissä sattuu ja tapahtuu. Mutta ei se silti helpon kautta tullut, iso maali Marelta siihen ja sitten se homma rupesi kääntyä meille ja oli vielä lähellä, että oltaisiin vielä otettu siitä 3 pinnaakin, mutta hyvä näinkin, että tultiin takaa rinnalle, niin ne on hyviä kokemuksia meidän niin kuin jatkon kannalta. Kyllä me tiedettiin, että tasoihin tullaan vielä, mutta sitten se jatkoaika, se meni sitten vähän huonommin. Että oli itselläkin paikkaa ratkaista, mutta ei tehty että seuraava hyökkäys ja omissa soissa. Se on pidettyä kiekkoa, vaan Ilves iskee vastaan. Jerry Diamigo. Mikael Diamigon ratkaisu. Ratkaisee itse, mutta Lassila peittää. Savinainen ottaa vielä uutta kaarrosta. Jasu on mukana. Peltolan kanssa nyt Tapparan kolmikosta. Savinainen tulee itse! Ja se on veli-Matti Savinainen, joka saa nimensä sinne historian kirjoihin. 2 minuuttia jää jatkoaikaa jäljelle ja Savinainen räjäyttää Tapparan kannattajapuolelle. Seuraavana päivänä edessä oli ulkojäiden toinen ottelu, kun Ilveksen vieraaksi Sorsapuistoon saapui Helsingin IFK. Edellispäivän jatkoaikatappiosta sisuuntunut Ilves oli valmiina fyysiseen otteluun. No oli se ehkä vähän temmontaa kovempi ja aggressiivisempi ottelu, mutta yhtä lailla samanlainen tunnelma. Ja vaikka se niin kuin lauantain sen huomasi aamulla, että nyt on niin kuin toinen peli, että ei ole sitä nyt yhtä hienoa, mutta sitten kun sinne päästiin taas sinne Sorsuun, niin kyllä se niin kuin vei mennessä, että muistan siinä alkulämmössä Alon Temen kanssa ja niin kuin pyöriteltiin päätä, että on tämä aika siistiä. Oli itselläkin sen verran muistaa, että oli hyvä fiilis siinä alkupelissä, että ihan samanlainen kuin Tappara-pelissäkin, että saatiin siitä edellisestä pelistä virtaa siihen HIFK-peli alkuun ja sitten vielä tietysti tuommoisia tapahtumia, mitä siinä oli, taklausta ja tappelua sen jälkeen ja semmoista, mistä yleisö varmasti tykkää ja mikä tuo tunnetta katsomoon, niin auttoi vielä edelleen siinä koko tapahtuman onnistumisessa ihan varmasti. Tuli se kova taklaus siinä aika alussa, niin se nosti sitä tunnetta niin kuin tavallaan siihen peliin, että kun Tappara-pelissä ei ollut sellaista, mutta mitä sen? Ihan molemmat oli ihan yhtä vauhdikkaita ja fyysisiä pelejä kyllä loppujen lopuksi, että HIFK-pelissä just sattui vaan se taklaustilanne, niin se toi sitä tunnetta sitten enemmän. Siis eilen Sorsapuistossa yksi maali ja sieltä tulee vahvasti nelosketju, laituri ja kova tälli, Jokinen jää pintaan. Joo, tuli vähän isompi mies vastaan, ei siinä sen kummempaa. Itellä oli aika kova vauhti, että sain kiekon siellä omassa päässä ja kelasin siitä samaa laitaa niin kovaa kuin pääsee. Ja sit harvemmin tulee semmosia tilanteita, että ristipakista kukaan tulee tolleen taklaa, mutta nyt tuli ja se on totta kai. Pitää osata varautua ja kun on se taklauksen jälkeenpäin nähnyt, niin ei siinä mun mielestä mitään väärää siinä taklauksessa ole. Että se oli kova hyvä taklaus, joka ei osunut kuitenkaan päähän. Että sitten oli vaan vähän isompi mies vastassa ja oma vauhti oli niin kova, että sitten joutui peli jättämään kesken. No fyysinen se kamppailu kyllä oli. Että taklattiin molemmin puolin ja isoja pommeja tuli siihen alkuun. Ja sit, meiltä iso kaveri ja niiltä iso kaveri päätti vähän niin kuin ottaa miestä mittaa. Pieni poika paini siihen ja se on hieno tommonen yleisösyttäminen ja kuuluu mun mielestä niin kuin jääkiekkoon tommonen. Ja sitten Brett Boomer riisuu kypäräänsä ja vastassa on Matt Generals.
Nyt tässä on nähty sitten kaikki vanhan liiton kiekon kliseet, taklauksia ja tappelu ensimmäiseen erään. Aika makea meininki. Siinä fyysinen peli ja lumisade enteilivät hienoa kiekkoiltaa. Toisen erän alussa tunnelma nousi kattoon, kun Ilveksen Matias Sointu pääsi huudattamaan kotiyleisöä. Pelaa nopeasti laitaa Liuksiala, teki myöskin eilen maalin. Ja siinä on paikka! Ja siinä on tervetullut alausmaali! Ilves räjäyttää Sorsapuiston! IFK vastasi kuitenkin huutoon välittömästi. Pois, hakee paikkaa, hakee paikkaa. Samalla Ilves täysilukuinen Petra painii maalilla. Ja kiekko on maalissa! Lennart Petra näyttää, mitä on tahto! Ilves tulee ja tulee siitä läpimurtoon ja siinä on paikkaa! Ei onnistu, Mika Keränen hakee vähän Petter Forsbergin maalta. Sitten Elkins tulee hyökkäys suuntaan, kääntää toiselle puolelle ja siitä IFK siirtyy 2-1 johtoon. Maalintekijänä Henri Tamminen. Toiselle erätauolle mentiin punaisten 1-2 johdossa. Päätöserässä Ilves haki raivoisasti tasoitusmaalia ja lopulta taistelu palkittiin. Laikinen käy seikkailulla maalin taustalla, mutta pelaa varmasti rännistä. Sitten katkaisee Meskanen. Flinkin laukka ja tänään saa 2-2 maalin tekijänä Markku Flink. Annettiin painetta hitkin päätyy ja Meskanen antoi hyvin siihen laitaan painetta ja kiekko pomppasi siihen keskelle ja päätti itse siihen. Itse pomppaamaan kanssa siihen irtokiekkoon ja sain nopea käännön siinä niin vedetty jalkojen välistä. Kyllä ei välttu. Tuollaiset maalit muistetaan kyllä, tasaiset maalit ja ulkoilmoittelussa, niin kässä hieno. Kyllä siinä vaiheessa itse ainakin miettii, että nyt tämä voitetaan, ettei jää taas tämä kiri aika väsyneeksi, että jatkoaika tappii. Viime pelissä saatiin sitten kuonoa siinä jatkoajalla, niin nyt päätettiin, että nyt ei anneta sitä toista pistettä enää niille. Ja, päätettiin, että 2 pistettä on meidän. Upea ilta ulkojäillä oli saamassa arvoisensa päätöksen. Jatkoajalla esiin nousivat vahvan viikonlopun pelanneet Ilvekset. Itse. Siinä Liuksiala pelaa taas Greenillä pois ja Vyykoponi on päästä paikalle, mutta loistavasti Mustonen pelaa tilanteen. Sitten Ilves vastaisku, onpa hyvä laukaus matalana ohi maalista. Ilves pyörittää 40 sekuntia. Loistava puolenvaihto ja tämä on ratkeaa! Ei, Sointu pelasi siinä maalin taakseen. Ajattelin eka, että ammun itse, että oli vähän tilaa, mutta sitten näin Tierry oli yksin takatolpaa. Niin syötiin sitten sinne ja lait sisään. No itse asiassa mä varmaan jotain kaivoin nenää siinä vaiheessa. En mä edes tainnut, että mä näin vaan, että nyt siellä Ramiko tuulettaa ja lähikentälle vaan luistelee kaikkien muiden perässä. Että en nähnyt itse sitä, että se kiekko meni maaliin, että oli vähän siinä fiiliksessä vaan mukana sitten, kun tajus, että voitettiin. Joo, kyllä se tunnelma nousi siinä vaiheessa ihan älyttömän korkealle kyllä. Että kyllä se hienoa, kun takana noustiin ja sitten vielä me voitettiin jatkoa, niin kyllä se hieno tunnelma on. Siihen koko viikon loppuun se päätös, että me voitetaan se jatkoajalle se toinen peli. Ja vielä kun siinä oli paljon tunnetta siinä pelissä, niin se oli niin kuin vielä ekstra hienoa, että nyt voitettiin jatkoajalla ja saatiin se toinen piste ja saatiin se voitto sieltä ulkoajalta. Niin, no ei se olisi voinut paremmin päättyä tietenkään. Et 2 päivää siellä väännetty ja sit lopussa niin kuin meille ja yleisölle ja kaikille, niin kuin, ketä tuossa tapahtuisi ollut mukana, niin hieno palkinto. Et upea maali vielä siihen loppuun, mutta kyllä niin kuin fiilikset oli katossa silloin. Ilvesjuhliin päättynyt ulkojäätapahtuma oli ikimuistoinen ja unohtumaton viikonloppu, jota ei tulla unohtamaan. Ihan täysin spesiaali irti tästä runkosarjatunnelmasta. Että kyllä siinä niin kuin ihan poikkeuksellinen homma, että ei tule kyllä koskaan unohtumaan. Hieno tapahtuma kaikin puolin. No totta kai, se oli upea tapahtuma ja pelit meni itselle ihan hyvin siinä, niin mikäs siinä sen parempaa. Tosi hienot pelit ja kaikki osui niin hyvin kohilleen, että oli seuran puolesta tosi hienosti järjestetty tapahtuma ja saatiin hyvin väkeäkin sinne, vaikka ei vissiin ihan tavoitteet täyttynyt, niin oli kyllä ainutlaatuinen kokemus, josta sitten sai kyllä virtaa loppukauteen. Hieno juttu ja niin kuin mä oon tuossa aikaisemmin sanonut, että semmoisia erilaisia kokemuksia tarvitaan, että pelkästään toi ulkojään tapahtuma oli meidän hieno kokemus joukkueena, mutta se, että
mitä siellä tapahtui, että me tultiin takaa toisessa pelissä ohi ja toinen peli taas voitettiin jatkoajalla. Se päättyi niin kuin hienosti meille. Ne on niin kuin isoja juttuja tämän jengin kasvun kannalta ja miten me hitsaudutaan yhteen. Se oli semmoinen kokemus, mikä jää tuonne niin kuin itselle, niin se oli siinä se ehkä hieno. Kovin moni pelaaja pääsi koskaan pelaamaan edes, että kyllä ne on niin kuin ihan ainutlaatuisia kokemuksia. Että oli hienoa, että pääsi pelaamaan.